No niin, jos sopii, niin tähän välisesti hieman asiapitoista ohjelmaa. Tiedättekö muuten, kuka on minun lempikirjailijani? Mitä? Oletko sinä lukenut kirjaa? Olenpa kyllä, ja minun täytyy sanoa, että minun lempikirjailijani ehdottomasti on tämä Esko Seppänen. Esko Seppänen? Niin, kuka juuri se on? No, hän on sellainen erittäin hienostunut, ihana ihminen, joka ei halua koskaan siis kirjoittaa kenestään mitään sellaista pahaa, mitään ikävää, ei. Aha. Hän ei koskaan kirjoita kenestäkään esimerkiksi, että se on niin köyhä ja tämä toinen on vielä köyhempi ja kolmas on siis aivan tavattoman köyhä ja menee huonosti. Ei. Hän haluaa aina siis nähdä kaiken sellaisessa kauniissa, ihanassa valossa, että niin kuin ihmiset mielellään lukee hänen tekstiään. Ihan. Esimerkiksi hän kirjoittaa vain, että hän on niin rikas ja hän on vielä rikkaampi ja kolmas on siis aivan tavattoman rikas ja tämä omistaa niin ja niin paljon. Oi, kuin ihana. Onko tuollaisia ihmisiä vielä todellakin olemassa? No niitä on yksi tai korkeintaan kaksi. Ja sitten, mikä ihmeellisintä vielä, niin hän siis näkee tavattoman suurta vaivaa. Hän kaivaa esille kaiken sen, mitä kukin ihminen omistaa. Että tämmöisen varakkaan ei tarvitse itse lainkaan siis tutkia, mitä omistaa. Sen kun vaan katsoo kirjasta, aika kuinka rikas kiva on. Niin. On. On. Se on siis. Ja tästä syystä tämä Esko Seppänen on minun mielikirjalleni, koska hän on niin todellakin ihana ja vilpitön ihminen. Aivan. No niin, todella onkin. En yhtään ihmettele, että hän on sinun mielikirjailijasi. Aivan, mutta yksi asia on kyllä pikkusen harmittaa, nimittäin se, että kun minun nimeni ei tästä kirjasta ole löytynyt, niin että terveisiä vaan Esko Seppäselle, että seuraavan painoksen on paras ilmestyä minunkin nimeni tai muutama ryhdyn kuule poju toimenpiteisiin, että se siitä. Auttaako tuommoinen uhkailu TV:ssä? Kyllä, että näkemään, että auttaa. Aha, no sitten sanon minäkin. Kuulehan lihakauppias. Siinä paketissa oli vain 8 nakkia, vaikka minä tilasin 9 ja syön aina 9, että pudotappa kirjelaatikosta se puuttuva nakki, tai mä tulen leikkaamaan sen irti tiedätkö mistä. Hyvä. Ei sitä muuta. Ei mulla ole. Oliko sulla maassa jotenkin asiapitoista? No tuosta lihakauppiasta vaan tuli mieleen, että olisi mulla yhdelle kinkulle asiaa, mutta aha, olkoon nyt se. Joo, oliko sulla vielä? Ei mulla enempää. No selvä, kiitoksia. Ja tämän jälkeen voimmekin sitten siirtyä takaisin taas ajavietteen pariin.